Tavallisen ihmisen oikeustajuun raiskaustuomiot tuntuvat usein kovin lieviltä, kun tuomiot annetaan asteikon lievimmästä päästä. Törkeästä raiskauksesta annetaan tuomiota vain harvoin. Oikeudenmukaisella tuomiolla on kuitenkin suuri merkitys uhrille. Sanomani tajusin, että yrittää ryöstöä. Sitten mä huusinkin jotain, mutta kyllä mä tiesin, ettei se huutaminen auta mitään, kun sinne ei ketään kuule, kun se on väestösuojatila. Ja yritin vielä jotain, että älä tee tätä mulle, ja ajattelin, että jos puhumalla selviäisi, mutta sitten hän veitsen avulla pakotti mut avaa jalat ja laittoi veitsen mun kurkulle ja sitten löi mua kasvoille ja sen jälkeen hän sitten raiskasi mut. Vuosi sitten Jasmin kertoi Poliisi-TV:ssä, kuinka hän joutui työpaikallaan helsinkiläisessä marketissa siivoojana toimineen miehen raiskaamaksi. Mies saatiin kuitenkin kiinni ja oikeuden eteen. Törkeän raiskauksen lisäksi hän syyllistyi muun muassa törkeään vapaudenriistoon ja törkeään ryöstön yritykseen. Mies sai käräjäoikeudessa 8,5 vuoden ehdottoman vankeustuomion. Tekijä kuitenkin valitti tuomiosta hovioikeuteen, joka alensi tuomiota tammikuussa. Eli he laski sitä tuomiota 7 vuoteen. Ja perusteina oli tekijän heikkolahjaisuus ja sitten tekijän ensikertalaisuus. Mikä minusta sitten vähän, varsinkin se ensikertalaisuus, herätti kysymyksiä, että koska jo varsinaisessa tuomiossa otetaan huomioon, että ensikertalainen istuu sen puolet siitä tuomiosta. Ja sitten enemmän kysymyksiä herätti heikkolahjaisuus. Mielentilatutkimuksessa tekijähän todettiin syyn takeelliseksi, eli että hän on ymmärtänyt tekonsa. Just raiskaustuomiot on aivan liian mitättömiä, koska se jättää uhrille varsin erilaisia pelkotiloja, traumoja ja ehdollinen tuomio ei musta ole yhtään mikään tuomio. Tämähän mun tuomio ei ollut pelkästään raiskaustuomio, eli toisaalta olisi kiva tai mielenkiintoista tietää, että mikä on sen törkeän raiskauksen osuus siinä tuomiossa. Tuomioistuinhan ei perustele sitä ja kerro, mitä näistä eri osateoista tavallaan tulee, vaan sisällyttää ne kaikki siihen loppurangaistukseen. Mutta tästä voisi päätellä vähän, että miten nämä on jakautunut. Törkeästä raiskauksesta yleensä tulee 2,5–4,5 vuotta. Niin voi sanoa, että se loppu on ollut ikään kuin tätä törkeän ryöstön yritystä ja törkeätä vapaudenriistoa. Sehän oli siis korkea rangaistus, kun ajattelee justiin, että mitä yleensä näistä raiskauksista ja törkeistä raiskauksistakin tuomitaan. Korkeampi se olisi ollut ainoastaan se, että se olisi tappanut Jasminin. Näistä perusteluista mä olen vähän eri mieltä, eli on hieman absurdia perustella, että tämä on ensikertalainen. Et kun sinä nyt et ole veitsellä uhannut tappaa ketään aikaisemmin, niin me nyt annetaan sulle tämmöinen alennus. Eli törkeissä rikoksissa ensikertalaisuuden käyttäminen perusteena ei minusta ole asianmukaista. Sillä tavallaan niin kuin viestitetään se, että tämmöisiä voi tehdä useammankin kerran. Sen sijaan tämä heikkolahjaisuus, niin sitä voidaan pitää tämmöisenä alentamisperusteena. Tosin silloin, kun on kysymyksessä ulkomaalainen, niin tämän syyntakeisuustutkimuksen tulokset, niin niitä on joskus pikkusen epäilty. Kun on vieraasta kulttuurista tulevasta henkilöstä tai toisesta kulttuurista tulevasta henkilöstä kysymys, niin nämä tutkimukset eivät ehkä toimi samalla tavalla. Törkeästä raiskauksesta voisi saada maksimissaan 10 vuotta ehdotonta vankeutta. Tapahtuuko niin koskaan? No ei juuri. Eli tämä Jasminin tapaus on oikein tyypillinen sellainen, että jotta se raiskauksen tai törkeän raiskauksen konkreettinen rangaistus nousisi, niin sen täytyy sisältää jotain muita rikoksia. Pelkkä raiskaus, siis se sukupuoliyhteys, johon ei ole annettu suostumusta, niin se on hyvin lievästi käytännössä rangaistu. Jasminin raiskaaja on kärsinyt rangaistuksensa ehkä 2 vuoden kuluttua, mutta Jasminin elämä on muuttunut pysyvästi. Rikoksen
tavallaan kärsiminen on heidän elämässään, rikoksen uhrien elämässä niin kuin elinikäinen, niin sitten kun he suhteuttaa sen siihen vuoteen tai 2, niin se tuntuu heistä kohtuuttomalta. Aina mulla on entinen elämä ennen raiskausta ja sitten on tämä uusi elämä tämän raiskauksen jälkeen. Mutta olen selkeästi voiton puolella, että elämä voittaa.